Je suis passe-partout du Fort Boyard. Hey! Vous allez bien ce soir? C'est chaud! Mistä apua saa? Mä huudan sos. Sitä nyt tarvitaan. Mä huudan sos. Olen niin onneton taas mun nainen jättänyt on sos. Nainen jätti taas mun. Mä huudan sos. Miten tästä toivun? Mä huudan sos. Kyllästyn elämään, eikö toivoa oo missään? Nyt olkoon määränpäänä NMKY. Saan siellä seurautta NMKY. On siellä tuttua ja Pisa-juttua. Siellä varmasti ystävystyy ja siksi määränpäänä NMKY. Saan siellä seurautta NMKY. Tapat poikia, on henki oikea. Siellä jokainen ystävystyy. Nainen jätti taas mun, mä huudan sos. Miten tästä toivun, mä huudan sos. Kyllästyn elämään, eikö toivoa oo missään? Nyt olkoon määränpää.